Elukka se Oksila oli, oliko 85 V90. Sitten on siis napoihin jo etuaksilla on pistetty. Tämmöstä. Nythän sitä on haettu sitten päivän salaattiannos, eli lauantain bussi. Olemme litraa tuota Coca-Cola. Jaksaa mennä tuonne työmaalle sitten, kun täällä on ollut 25 astetta lämmintä varmaan, tai paljonko täällä nyt on. 26 näyttää massikan mittaa. Kyllä täällä aika lämmin vaan on, että hirveästi on pihahommissa jaksanut olla. Tää on taas matkan varrella tämä vuoritainen S-Market, niin kävin siinä sitten. Mä vielä tonne työmaalle jatkaa hommia. Pesemähän koneita jo siitä rata. Ja tankkaa on tämän. Tällainen video on nyt näin torstai-illan kevennyksen. Viikonlopusta aloitellaan sitten heinähommat. Morjes.